Mikko, ehdit rallikiireeltäsi myös tänne American Car Showhun. Miltä näyttää homma täällä tänään? No ihan hienolle. Kyllähän täällä on paljon makeita laitteita. Mä oon oikeastaan aina ollut tavallaan oma intohimo ja harrastus niin rakennella kaikkia vanhoja enkkiautoja. Niin kyllä mä aina kun vapaata on, niin koitan kerätä täällä vähän käymään ja katsella. Ja ne sitten tarkoitus myös promota hieman tuota omaa projektia, eli tuota crosskartia. No joo, se ei itse asiassa nyt ollut meidän. Pojat on tullut ihan oma auton tänne näytille, että ei ole meillä sen suhteen nyt tällä kertaa tekemistä. Mutta ihan hyvä, että on saatu tännekin auto näytille ja saadaan taas vähän crosskartille sille sen näkyvyyttä. Ja ihmiset käy vähän kattelee ja kyselee siitä, niin se on ihan hyvä. Mitäs tuonne rallirintamalle kuuluu? Ihan hyvä, että välillä käy vähän ja kisaa ja sitten taas vielä jotain testejä. Että tietysti Portugalit oli vähän pettymys, se tavallaan kisa meni hienosti, mutta sitten lopputulos oli kuitenkin vähän huono. Että aika uskomaton virhe kävi sillä tiimille, mutta niitä nyt sattuu, että ei maha mitään. Täytyy olla jatkossa tarkkaavaisempi ja lähteä kohti uusia sekkoja. Muutama kisa nyt takana tässä uudessa tallissa, joko auto on läpi kotaisin tuttu? No kyllä se aika hyvin on, että tietysti pikkuhiljaa kun tulee lisää kilometriä taakse, niin tulee tavallaan itselle uusia ideoita, mitä autolta haluaa, niin tulee sitten vähän lähettyä rohkeammin autoa kehittää eteenpäin, mutta sitten sillä tavalla kuitenkin, että säilyy ne kaikki Citroenin ominaisuudet siinä, että siellä on kuitenkin paljon hyvää siinä autossa, niin ei heti halunnut lähteä muuttaa, ettei siitä tule toista piestaa, että pikkuhiljaa eteenpäin ja kyllä se mun mielestä ainakin niin tuntuu hyvälle, että katsotaan nyt kun päästään taas seuraavaan kisaan, että ollaanko menty eteenpäin vai ei. Mitkä suurimmat erot ovat Fiestaan verrattuna? No kyllähän autossa on aika paljonkin eroja vähän niin kuin kaikkien asioiden kohdalla, että on jo joustus on erilainen, geometria on kaikki erilaiset ja lukot toimii eri tavalla ja kaikki idea, minne auton paino jakama laitetaan ja kuinka se rakennetaan, niin ajatusmaailma on ihan erilainen molemmilla tiimeillä. Että paljon pieniä asioita, mitkä on eri tavalla ja tietysti siitä kokonaisuus muodostuu täysin erilaisuus, mutta ollut kyllä tosi mielenkiintoista. Oppii vähän ajattelemaan ja näkemään asioita täysin uudelta kannalta, niin on ollut kyllä mielenkiintoinen vuosi. Elikkä patonkin maistuu? Kyllä se maistuu ihan hienosti. Kiitoksia.